päivää jokaiselle. Joo, se olisi perjantai ja kaupungissa tuli käytty vähän asemassa firmalle tavaraa ja vielä pitää sellainen vaikka katuvarsiharja ehtii ja sitä ostaa ja tämän uuden haravan käyttöön. Lumetkin sulla kumpaa vauhtia takapihalta. Ja tälleen. Taas koronakki mennä ohi. Ei ole niin huono olo mitä oli. Tän on oikeastaan voi sanoa, että nyt on elävien kirjassa jo ja tälleen. Kyllä veti voimattomaksi korona ja tälleen. Mutta palataan vielä Ieri ja mä toivotan kaikille oikein mukavaa viikonloppu. Eikö morjens?